Tämä animaatio kertoo Suomen keskiaikaisista savupirteistä. Tältä näyttää savupirtti ulkoapäin. Mennään katsomaan sitä sisältä päin. Savupirttejä oli Suomen kaikissa kaupungeissa, sillä se oli tavallisen kansan asumus. Hirsinen mökki oli yksinkertainen ja halpa asua, ja sinne mahtui asumaan koko perhe ja lähisukulaiset. Savupiirit olivat rakennettu hiirestä ja siellä oli sisällä takka ja kotieläimiä tuomassa lämpöä. Tavalliset talonpojat asuivat savupirteissä, jotka saivat nimensä pirtin sisällä leijailleista savusta. Savu tuli lämmitykseen ja ruoanlaittoon käytetystä kiukausta. Vähäinen luonnonvalo tuli sisälle pienistä savuluikuista, joista savun oli tarkoitus poistua ulos. Savupirtit olivat harjakattoisia hirsitaloja, joissa oli vain yksi suuri huone. Siellä asuivat koko perhe ja lähisukulaiset. Tehnyt! Venla. Veera! Roope. Maa!